Tervetuloa tänne näin kävelemään taas kesäiseen luontoon. Tänään menemme vähän semmoiseen paikkaan, missä en ole käynyt koko syksynä enkä talvena, mutta nyt kesällä menemme. Onko mukavaa kävellä täällä näin tänään? On, koska on lämmintä. Niin, minustakin. Siis on lämmintä, mutta on myös mukavaa. Onko täällä mikään muuttunut? Ei varmastikaan, mutta menemme silti tänne päin. Tuossa on tommonen tehdas, Lival. Juuri mietin, että olen varmaan täällä joskus kuvannut juttuja, mutta niistä ei ole yhtään mitään enää tallella, mutta nyt on täältäkin päin vähän pätkää. Tää on täällä tämmönen teollisuus lue yllättäen löytyy täältä. Ja sitten on kauniita lupiineja täällä vaikka kuinka paljon tämän tien varrella. Tuolta tieltä mulla on kyllä pätkää olemassa. Ja tuolta metsästä mäeltä. Tässä on vielä pakko pysähtyä sen verran, että täällä on ihan hirvittävän paljon näitä lupiineja, jotenkin niin hyvän näköistä. Ennen en muista, että olisi ollut näin kauhean paljon näitä. Ja sitten vähän voisi ottaa tästäkin kuvia, että tämmönen on olemassa, kun jotenkin ei ole tästä tosiaan kuvia. Tuonne päin kun... Tai tätä tietä pääsis siis Keravalle asti, jos tää kävelis tonne noin. Tuo talo tuolla noin on näyttänyt minun mielestäni aina junalta ja näyttää edelleenkin. Ihan junalta se on näitä Livalin taloja. Livalin omistajan talo. Niin. Ei niillä työläisillä tuolla siellä varaa. Ei, mutta siis... Niin, no, mutta siis Livalin kuuluvia juttuja kuitenkin. Sitä tarkoitin. Niin. Sitten tässä on hauskat portaat tonne alas. Ja jotkut ollaan käyty tuolla noin istuskelemassa. Tuolla oli jotkut penkit. Jossakin. Tuolla noin oli penkit. Tässä käytiin istuskelemassa. Aikoinaan, muistaakos? Se on niin ihana toi punainen. Muistatko talo. Semmoista? Mitä? Muistatko semmoista, kun käytiin tuolla istuskelemassa? Joo, muistan. Se oli viikonloppu, nyt ei uskalla mennä. Tulee taas joku huutamaan. Että... Tämä on minun tonttini, mitä? Vai on mun? Mulla on nyt sielun kumppanuus vai mikä se on? Ystävyys näiden puitten kanssa. Aina sitä nyt puistaa. Sen takia mä nyt tykkään, kun se on kerran tähtiä näin kielletty. Tässä on entinen hiekkatie, mutta nyt tää on... Ja muutama vuosi sitten asfaltoitu, mutta nyt tää on uudistettu tää asfaltti ja ilmeisesti jatkettu vähän pidemmälle sitä, niin tällä on tänä kesänä katsottu. Ja nyt on joku pannut tuulemaan täällä näin. Kylmästi! Huomenna vasta piti tulla sellainen
20 metriä sekunnissa myrsky, annettiin varoituksia sisämaahan ja merelle ja joka puolelle. Se taitaa alkaa nyt jo. Ilmeisesti. Tänne mahtuisi vaikka mitä tänne tielle vielä tän viereen tänne metsiin taloja metsien paikalle, mutta kuten äiti sanoi, niin on hyvä, että tänne ei tule mitään ainakaan vielä. Niin, ei ole ainakaan tiedossa, että olisi asema kaavoitettu koska mitenkään. Mun mielestä on hauska, että on tätä luontoakin täällä näin vielä näin niin, paljon. Metsä on metsänä. Se on ihan kiva. Tämä tie on kokenut tosiaankin tämmöisen hienon kasvojen kohotuksen tänä kesänä. Minkään nyt tulee joku tuolta meidän takaamme kyllä minkään oikeasti. Minkään tuo polku vie? Se vie varmaan sinne kuntopolulle. Ai jaa. Jonnekin sinne kuntopolulle päin. Sitten tuolla on toi kenttä. Tässä on jo sitten puistikkoa. Niin on. Mutta sekin on ihan mukava se puistikko. Niin on. Täällä on paljon tällaisia niinku hoidettuja nurmialueita. Ihan tällaisia, niin. Niinku, että missä ei ole kuin puita sitten. Ainoa kasvillisuus. Se on kiva. Se antaa se sen väljän olon. Ei ole kaikki niinku tupettu sillä lailla yhteen. Niinpä. Kreikkalaisten lintujen ääniä kuuluu täällä näin. Otan nyt tuosta polustakin kuva, kun sieltä aina ennen vanhaa käytiin varastamassa. Niin, siitä mä otankin juuri kuva. Tai syksyksi. Siitä mä juuri otankin kuva. Tuolla käytiin joskus. Ja tässä on hienoja puna-apiloita. Apinoita. Puna-apiloita. Tuollakin on aika hieno tulkipäikko. Nyt me olemme menossa sitten jo kotiin päin kovastikin. Tossa on tuttu tie, kotitiemme. Onko ollut mukavaa? On. Nyt jäi siltä nauhalta pois mun rakkauden tunnustus tähän Sipooseen ja Nikkilään. Ei se mitään. En ole tätä ennen antanut sille rakkauden tunnustusta. Niin. Mutta ei tässä meillä muuta. Jatketaan taas sitten jonain päivänä. Vai mitä? Kyllä, kyllä. Ei tämä viimeinen kerta ole kuolla ulkona. Tästä näin on käännös tänne sitten tänne tielle, joka on tämä meidän tuttu tiemme. Metsätielle. Ei kun tää on leppätie, mutta tuota... Kotikatu. Yhdenlainen kotikatu kuitenkin, tämäkin. Vaikka metsätiellä me asutaan.